No niin, mikä päivä tässä on menossa. Kohtalaisen noloa tässä asiakkaalla käymässä ja muistan mikä päivä on, mutta taitaa se keskiviikko olla. Ja hyvää keskiviikkoa kaikille täältä Asunnot Livestä. Tänään ollaan Kontulassa ja kävin tuossa uutta kohdetta katsomassa Kontulasta ja tulin tähän sitten vielä tuuletusparvekkeelle. Ajattelin tässä pitää lyhyen liven. Nykyään asuntomyyjät, kiinteistövälittäjät ei saa ennakkomarkkinoida kohteita sanomalla tulossa myyntiin, niin enpä nyt sano sitten tulossa myyntiin, mutta tämmöisiä näköaloja Kontulasta löytyy. Käytetään tämä live vähän siihen, että jutellaan Kontulasta, muutenkin Itä-Helsingin tilanteesta. Tämä on monella tapaa mielenkiintoinen aihe ja mulle toki lähellä sydäntä, koska täällä alueella sitten välitystyötä teen. Uudemmillekin seuraajille ja katsojille, niin tämä on tosiaan Asunnot Live. Mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Ja Asunnot Livessä ajatuksena siis se, että mä en oikein tykkää mennä tiettynä aikana seisomaan tuonne standeille tai toimistolle päivystämään. Mä mieluummin teen tätä livenä paikoissa, mitkä on niin kuin mielenkiintoisia. Ja mä veikkaan, että mä täällä TikTokissa ja internetin puolella kuitenkin tavoitan vielä paremmin ihmisiä kuin sillä, että mä huutelisin tuolla kauppakeskuksessa, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä. Mä teen sen nytten täällä ja kysynkin teiltä, oletteko harkinneet asunnon myyntiä. Tai toki, jos olette ostamassa asuntoa, niin ei muuta kuin tänne vaan kysymyksiä tulee. Mä mielellään otan noita ostotarjouksiakin vastaan, eli mä teen ilmaiseksi sun puolesta duunia ja etsin sulle sitä asuntoa. Hei Jyväskylästä, mä unohdin katsoa, eilen lives katsottiin Jyväskylässä asuntojen hinnat ihan käsittämättömässä nousussa, tai ainakin kiinteistövälitysalan keskusliiton tilaston mukaan, niin jonkunnäköinen nousupiikki nyt on ollut, kun vertailtiin tammikuun kauppoja ja sitten kesäkuun kauppoja. Mä en tiedä, onko tää joku Jyväskylän erikoisuus, että kesällä siellä myydään kalliimmalla asuntoja kuin talvella vai onko siellä jotain positiivista tapahtunut. Mutta mukavampi puhua tosiaan positiivisista asioista ja sikäli mielipide Jyväskylästä on positiivinen. Oliko tarpeeksi politiikkomainen vastaus? Nyt tää on vaikea Kouvolasta keksiä jotain positiivista sanottavaa, mutta se saattaa olla, että siis toi neuvostohenkinen blokkirakentaminen vielä jonain päivänä tulee muotiin, niin nähdään niin kuin Kouvola tulevaisuuden niin kuin trendikohteena. Mulla on kamera tässä aika mielenkiintoisessa paikassa kiinni, niin laitan tuohon ihan pirutta yhden teipin palan. Tää kun kymmenenneksi kerroksesta rävähtää jonkun niskaan, niin täytyy sitten testailla, että miten hyvin noi meidän firman vastuuvakuutukset on voimassa. Ja en tietenkään halua kuvauksia tehdä koskaan niin, että nämä ei olisi turvallisia. Sitä kautta niin kaikki mahdollisesti putoaminen niin aina hyvin kiinnitettynä. Joo, Kyllä Jyväskylässä ja mä muutaman kerran vaimon puolelta on sukulaisiakin Jyväskylässä, niin terveisiin vaan sinne, jos sattuu olemaan täällä langoilla ja tullut käytyä. Ja Jyväskylän Fight Clubille tietysti terveisiin, niin sieltä tulee kovia prassijujutsukoita, niin itse tullut sitten retkillä sielläkin pyörähdettynä. Moi ylpeä juutalainen. Ja ei ole myyty vielä loftia. Loftista on pidetty nyt 2 näyttöä ja siinä on nyt 3 ihmistä mittailemassa, että miten siihen laitettaisiin sit väliseinät. Niin hei, come on, ilmiantakaa toi lofti, että ei pilata sitä niillä väliseinillä. Nyt joku taiteilija hei kanavalle. Ja siis toi loftasunto Helsingin radiotehtaasta 89-neliöinen yksiö olisi siellä kaupan. Ja se olisi mun mielestä niin just siis jollekin taiteilijalle. Eli sinne semmoinen verhoilla niin kuin erotettu pieni makuusoppi, niin kuin se henkilökohtainen tila taiteilijalle ja sitten muu tila niin kuin sille taiteelle käyttöön. Se olisi just semmoiselle taiteilijalle. Et pitäisiköhän ottaa tiukka linja, että jos siihen joku meinaa väliseinät laittaa, niin sitten keplottelisi jotenkin eteenpäin niitä kauppoja. Mut
hei, jos tunnette jonkun taiteilijan tai miksei yhtä lailla niin kuin muusikko tai jollain lailla niin kuin taidetta tekevä esiintyvä, siis se on ensimmäisen kerroksen niin kuin asunto, siis, eli se toimisi niin kuin nimenomaan niin kuin esittelytilanakin hyvin tai just semmoinen niin kuin taiteilijan niin kuin työtila, missä pystyisi pitää sit samalla niin kuin esittelyä. Sitten kun mä näen aina taiteilijan, niin kuin, mulla jotenkin taiteilija, ensimmäinen käsitys taiteilijasta on, että se on maalaaja, niin kuin taidemaalari. Mutta mikä ettei, niin taiteilija voi olla myös kiinteistövälittäjä. Toisin ajattelija sanoi, että Markulla on rikosrekisteri. On mulla sakkorekisteri. Jos on suojeltu rakennus, niin vaikuttaako se muutostöiden tekemiseen? No siis vaikuttaa, mutta tuossa kohteessa siis ne väliseinät on mahdollista rakentaa. Rampo 847 laittaa, että missä se loft-asunto oli. Siis se on edelleen siis Pitskussa. Löytyy siis esimerkiksi tuolta mun linkistä markkuputanen.com, niin löytyy siitä muun muassa videoesittely, missä esittelen muutenkin taloyhtiötä. Ja toi taloyhtiö on erittäin, erittäin hyvä. Siellä on taloyhtiössä semmoiset edustussaunat siellä ylimmässä kerroksessa. Todella hyvä paikka. Hei, kommentoiks joku tätä supersarja meni ora? Moi moi, joo, en ole hyppäämässä. Kontulassa täällä 9. kerroksessa olin katsomassa uutta toimeksiantoa ja ei saa kertoa, että on tulossa myyntiin, niin mä en kerro, että on tulossa myyntiin. Mitä mieltä, onko miljoonaomaisuus euroissa niin rikas? No mun mielestä euroilla ei mitata rikkautta. Et se, toki se niin kuin rahallisesti mitattuna kyllä mä lasken niin kuin varakkaaksi jo, mutta en mä nyt rikkaaksi ehkä vielä miljoonaomaisuutta laskis. Se sitten, että onko elämä sitten sen vauraampaa, vaikka siellä tilillä olisi miljoona euroa, niin en tiedä. Mutta hyvä viisaus, joku iso poika kertoi, että jos on onneton, niin mukavampi se on itkeä Bentleyn ratissa kuin Ladan ratissa, niin se kai menee sitten kuitenkin. Mutta se, että ehkä tuosta rikkauksista, niin se on aina siihen, että mihin niin kuin elintasoon totuttautuu. Että joillekin tosiaan sitten se elintason pudotus on mieletön epäonnen niin kuin keino, jos ei ole tottunut siihen elämään vähän halvemmalla. Tai sitten, että ei ole elämässä perspektiiviä. Mä oon tuolla Brasiliassa oma harrastuksenkin puolesta reissannut aika paljon. Ja siellä kun näkee sitä, että siellä on oikeasti niin kuin ihmisiä, mitkä elää erittäin onnellista elämää, niin 90 kuussa 2016 niin sairaanhoitajien alin palkka oli 90 kuussa Brasiliassa, niin siitä sitten voi jokainen miettiä, että miten Suomessa perustoimeentulo, kun on semmoinen 700 kuussa lapaan asumisen jälkeen, niin miten sillä ei voisi olla sitten onnellinen Suomessa. Ei ole koiria, mutta jos pitäisi, mä oon joskus joutunut täällä tai saanut vastata täällä kysymykseen, että onko koira vai kissa ihmisiä, niin kyllä mä sitten enemmän oon koira ihmisiä. Ylpeä juutalainen kysyy, miten tämä maailmantilanne vaikuttanut asuntojen myyntiin. Korona-aikana meni aika lujaa. Joo, 2020-2021 oli hullut vuodet. Ja nyt on, sanotaan, että tietyllä tavalla niistä niin kuin ne hullut nousut on nyt pois, että se pihisee tällä hetkellä. Just tuossa asiakkaakaan puhuttiin, että edellisinä vuosina niin oikeastaan kiinteistövälittäjä valittiin sen perusteella, että kuka uskallisi lyödä sinne se härskeimmä hintapyynnö. Ja ne meni vielä kaupaksi niillä härskeillä hinnoilla. Niin sit, nyt jos sä oot ostanut 2020 korona-aikaan sillä härskillä hinnalla ensinäytöt sen asunnon, niin nyt sä et saa siitä enää sitä härskiä hintaa. Siitä saa sen markkinahinnan, mistä mä oon puhunut edelleenkin. Ja jos sen hinnoittelee tällä hetkellä oikein, niin kyllä asunnot liikkuu. Että ei mulla ollut mitään ongelmia myydä markkinahintaisia asuntoja. Et ehkä tää on ollut enemmän semmonen
paluu normaaliin, mikä ei muuten ole. Jää laskujen jälkeen 200 euroa kuussa, toivoo opiskelija. No tästä mä oon hei puhunut, eilenkin puhuttiin, että minkä laskujen jälkeen. Mä yhden kaveri autoin vähän talousasioissa, kun hänellä oli sama, että kun... No sanotaan suoraan, ajaa pussia ja pussikuski tienaa semmoisen keskimäärin 3 000 kuussa, eli yli 2 000 kuussa käteen. Ja se sanoi tosiaan, että laskujen jälkeen ei jää rahaa ollenkaan. No mitä ne laskut sitten oli, kun niitä ruvettiin katsomaan? Niin siellä oli jonkun sportscar-jutun jäsenyyttä ja sitten luottokorttilaskua, mistä oli paljon mennyt rahaa uhkapeleihin. Niin et sä voi laskea, hei pike. IP niin, että sulla jää niin kuin laskujen jälkeen 200 euroa kuussa. Ei ne laskut ole mitään pakollisia. Tai suurin osa mä veikkaan, että sunkin laskuista ei ole mitään pakollisia. Suomessa toki osa sähkölaskusta on pakollista. Sitten me ollaan totuttu siihen, että kaikilla niin kuin pitää olla se iPhone 15 taskussa, mistä tulee sitten se 40 kuukaudessa plus se 5G-6G-liittymä, mistä tulee se 40 lisää, että me maksetaan 100 siitä kuukaudessa puhelimesta. Ei se ole mikään perushyödyke, mikä jokaisella opiskelijalla pitää olla taskussa. Eikös laadukkaat aikuisviihdepätkät kuvata aina noissa upeissa loft-asunnoissa? No Rampot, en tiedä. Tuossa on kuvattu semmoista suomalaista elokuvaa kuin Tanssia. Supersarja kysyy, ei ole Hartwall ei ole sponsoroinut tätä paitaa. Mä oon ollut kyllä mainoksessa tuossa, kun tuli toi uusi, mikä Longshot, toi lonkeron mainos, mikä tehtiin lonkeron, sanokaas nyt, 70-vuotisen Taipaleen kunniaksi. Mainoksen ohjas Renni Harlin ja mä olin siinä mainoksessa mukana, että on ollut ihan mukava näyttelijän työtä tehdä. Pikkuhiljaa se on semmoinen mun oma rakas harrastus. Niin, olen ollut näyttelijänäkin ja Renni Harlin on ohjannut minua. Täällä kysytty, että mitä töitä mä oon tehnyt. Ja, se taisi unohtua, toi näyttelijähommat kerrottuu silloin. Karita, Henrik, Emilia, hei kiitos seuraamisesta. Ottakaa ihmeessä seurantaa. No Big, niin kuin tuossa kerrot, että jos sä oot opiskelija ja elät niin kuin opintotuella, niin ei pakollisia laskuja ole, siis auton verot ja vakuutukset. Netti ei ole pakollinen sulle. Mene sinne kouluun opiskelemaan ja tee siellä ne tehtävät. Netin saa tällä hetkellä, siis jos sä ajattelet, että sä otat tommosen perus Android-puhelimen tai vanhan iPhonein, en ota kantaa siihen, kumpi se pitää olla, niin sä saat siihen 10 kuussa 4G, mikä toimii todella hyvin, millä pystyy opiskelemaan, ja saat siis opiskeluun varten siitä jaettuun netin. Että se 10 kuussa mä hyväksyn sen niin kuin puhelimesta ja netistä, sen mä hyväksyn laskuksi. Ja sitten vesisähkö, niin molempia sä pystyt vähentämään omalla kulutuksella. Tai sitten menemään töihin. Saa ylpeä, juutalainen kysyy. Kyllä mä oon mun korvista ihan ylpeä myös. Ja lukkopaini ja brasilialaiset jujutsuu siis harrastan edelleen. Joo, Pikke, hyvä, me puhutaan ihan samasta, että ei ole. Mun friendil siis oli nimenomaan, sit sillä oli vielä osareita erilaisista ostoksista ja hankinnoista, ja sit se valitti, kun ei rahat riitä. Mut se, että jos hankkii nimenomaan niinku liian kalliita asioita, niin sitten niitä laskuja tulee. iPhone 8, no joo, siis hyvä. Kiitti Parkkis, mä yritän puhua asiaa tässä samalla, kun mä markkinoin itseäni, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä. Asunnot Live siis uudemmillekin seuraajille on siis ajankohtaisohjelma asunnoista ja sijoittamisesta, kaikesta rahaan liittyvästä. Niistä mä puhun niin kuin mielellään tässä kontekstissa. Ja toki sitten kysykää multa ihmeessä. Mun mielestä mä oon julkaissutkin noin mun 3 pointtia, miten valita kiinteistövälittäjä. Ja lyhykäisyydessään voidaan käydä ne tässä läpi. Eli ensimmäinen, niin kysy siltä omalta välittäjäehdokkaalta, että tekeekö se näitä töitä täyspäiväisesti.
Toinen pointti, uskotko sä siihen, että se saa siitä sun asunnosta parhaan myyntihinnan, toteutuneen myyntihinnan, eli tekeekö sitä myyntiä sun puolesta, vai onko se pelkkä esittelijä? Jos sä vakuutut, että se on hyvä myyjä, niin aletaan olla jo aika lähellä sitä, että kannattaa valita kyseinen henkilö. Ja sitten kolmantena se, että ne kemiat kohtaa. Eli kannattaa vähän haastatella sitä, että voi olla, että tulee jotain hankaliikin juttuja. Se asunto ei mene heti kaupaksi, joudutaan tekemään hinnan alennuksia, markkinassa tulee jotain muutoksia, niin kyllä se henkilö pitää olla semmoinen, että pystytään keskustelemaan myös niistä vaikeista asioista, jos siinä kaupankäynnissä tulee semmosia eteen. Tuossa mun kolme pointtia, miten valita se oma välittäjä. Ja tää on varsinkin, mä lähden sitten sieltä toisesta päästä liikkeelle, eli miksi mä teen tätä asunnot liveä. Ja puhun ja kerron täällä itsestäni paljon, niin olisi se, että ihmiset niin kun pystyy täällä näkemään, että kemiat ei ole ihan väärinpäin. Eli älä ota muhun yhteyttä, jos sun ensimmäinen fiilis on se, että toi on ihan kauhea tyyppi. Sitten kannattaa ottaa joku muu, koska tällä alalla taas on tosi tärkeä mulle se, että mä saan positiivisia asiakaskokemuksia ja ihmiset puhuu musta positiivisesti eteenpäin. Niin se, että jos ne kaupat toteutuu vielä siten, kun mä sanon, ja menee niin kuin maaliin sillä hinnalla ja sun ehdoilla, niin se voi olla vieläkin, että sä annat mulle negatiivista palautetta tai et kerro musta positiivisessa sävyssä eteenpäin, kun ne kemiat ei vaan ole kohdannut. Ja tämän takia mä koitan tästä puhua itsestäni mahdollisimman avoimesti, jotta ei tule sitten yllätyksiä, kenen kanssa sitten kauppaa tekee. Minulta on hävinnyt todellisuuden taju. Kiitti ylpeä juutalainen seuraamisesta. Mielellään kuulisin perusteita, että miten multa on hävinnyt todellisuuden taju. Kiitti Parkki seuraamisesta. Ottakaa muutkin seurantaa. Moro Slim Shady, pitkästä aikaa. Ruttukorvat luo kunnioitusta. Ei uskalla Kontulassa kukaan Markkuu kiinni käydä. No en mä oon ikinä kokenut niinku sitä ongelmaksi. Kattonut vähän eteenpäin. Mä aina myös jaan täällä mielellään ilmaisia itsepuolustusvinkkejä. Että jos törmäät ihmiseen ja tulee jotain kahakan tynkää, vaikka nyt nakkikioskilla, niin se, että pyytää anteeksi ja lähtee toiseen suuntaan. Siinä on hyvät itsepuolustusvinkit. Parkkis laittaa, eikös monesti ole järkevin, jos on esimerkiksi monta isokorkoista osarea, niin kannattaa hommata niille yksi laina, kyllä. Eli se rahoituskulut on sitten, jos sulla on luottokorttivelkoja tai pikavippejä tai muita vastaavia, niin se, että ne pitää järjestellä sille, että niistä pystyy selviämään. Viimeisenä keinonahan sitten on velkajärjestely, kun luottotiedot on mennyt, mutta sitä ennen toki kannattaa pyrkiä järjestelemään ne lainat silleen, että niistä pystyy kuukausitasolla sitten selviämään ja maksamaan ja myös lyhentämään niitä. Joo, Markkis, juuri näin. Pankit niin kuin siis tässäkin yhteydessä, niin sit erilaisia rahoituslaitoksia ja pikavippaajia ja luottokortteja ja sitten näitä, mä melkein näen nämä osamaksut, ne on yleensä melkein kalleimpia rahoituskuluiltaan, niin jos ne alkaa tulee silleen, että niistä tulee taakka, niin kannattaa oikeasti laittaa ne Exceliin ja jutella sen oman pankin kanssa. Hyvä pankki osaa myös auttaa näissä asioissa. Toki ne myy omia tuotteita ja saa ne rahoitustuotot itselleen, mutta järkevämpi maksaa pankkiin vaikka 5% korkoa sitten siitä, kun yhdistää ne autolainat ja pesukonelainat sinne, missä sitten luottokorttipuolella saattaa olla helposti 15% korkoa. Ja jos puhutaan tuhansia eurojen lainasta, niin toi on vuositasolla jo sitten äkkiä niin kuin useita satasia tai jopa tuhansia sitten säästöt siinä korkokuluissa. Ja ainakin itselle, mulle satanen on jo iso raha. Tuossa just neuvotellaan oman pankin kanssa meidän asuntolainasta, kun ovat kovasti sitä mieltä, että 12 kuukauden euribori ei saisi muuttaa 3 kuukauden euriboriin. Tällä hetkellä, jos käytte tsekkaamassa, siinä on prosentin eroja meidän asuntolainassa, niin se prosentin ero ensi vuodelle tarkoittaa sitä yhtä koko perheen ulkomaan matkaa. Eli tärkeä neuvottelu siltäkin osin niin kuin omalla henkilökohtaisella tasolla menossa. Hei, moro Monni Matilda. Kiva, sulta mä arvostan erityisesti aina positiivista palautetta. Ei siis on mulla näitä
paitoja aika paljon kaapissa ja nyt tota, varsinkin kun on kevät ja kevät, no eiköhän tämä kesä jo ala ole, tai alkaako se kesä juhannuksesta. Nyt alkaa kelit olla eka kertaa semmoista, että voi kesästä alkaa puhumaan. Sopii muuten paita aika hyvin tuonne taustaan. Karita, Henrik, Emilia, hei, kiitti. Kiva kuunnella aidosti fiksua ihmistä. Kiitos. Ja tota, täällä on mukava, tota, mulla on puhuttu paljon siitä, että TikTokissa on vaan lapsia, mutta sitten tota, mitä keskusteluita ja mitä kontakteita täältä on tullut, niin pidän tätä kyllä tällä hetkellä selkeästi ainakin aktiivisimpana alustana. Ja mä kokeilin Instagramissa pitää tuossa liveä, toki mulla on vähän vähemmän siellä seuraajiakin, mutta tota, sinne liveen ei tullut ketään muita kuin mun seuraajia katsomaan sitä. Ja mun mielestä täällä on aika lailla aina puolet ja puolet, eli puolet on mun seuraajia, ketä on joskus aikaisemminkin jotain mun juttuja nähnyt, ja puolet on sitten täysin uusia ihmisiä. Sitä kautta tulee koko ajan uusia seuraajia, niin kyllä tämä TikTok on ollut niin kuin mulle hyvä hankintakanava. Mähän täällä teen täysin kaupallista duunia ja markkinoin siis itseäni. Se varmaan tuosta nimimerkistäkin markkumutanen.com jonkun verran paistaa läpi, että sillä tehdään henkilöbrändäystä itselle. Moro, Tuukka Lehto. Seuraavaksi tosiaan lounaalle, ja koska tota, mulla ei Bentleytä ole, niin sitten tota, tänään mä menen hyvälle lounaalle. Mun ei tarvi siellä Bentleyn ratissa syödä tota, jotain tota, rupisia kaupan grillituotteita, vaan tota, mieluummin tuen jotain paikallista yrittäjää täällä Kontulassa ja menen tota, syömään hyvän lounaan. Taidanpa laittaa sieltäkin liveä vielä tulemaan. Mitäs paljon me saadaan tätä käänneltyä? Täällä on tota kyllä Kontulassa oikein mukavat maisemat täältä tota taloyhtiöstä. Supersarja, sä tiedät minkä merkin autolla mä ajan. Et Volvolla, Volvo V70 kuljettaa. Pieni ruokainen dieselkone. Vielä mennään sillä, että vielä ei ole, tota, ei ole vielä dieselkoneen voittanutta. Moro, Saku Manninen. Sitten mä kyllä liikun täällä lähialueella aina välillä. Mulla on tommonen sähköfätti. Silloin tota, mukava liikkuu, varsinkin näillä keleillä. Mutta myönnettäköön, että toi pyöräilyinto alkaa loppumaan kummasti lokakuussa, kun alkaa räntää tulee vaakatasossa. Joo, paljonkohan tota, tämmöisellä ulkoilmalivellä, mitäs meillä on ollut katsojia? 20 minuuttia ollaan tässä oltu ja kohta 400 katsojaa. Mun mielestä se on kiitoksen arvoinen paikka jo tässä vaiheessa. Tämä tota, asunnot live siis mun markkinointikanava ja sitä standityöskentelyä, mitä tuolla osa tekee tota, noissa ostoskeskuksissa kysymällä, että onko sulla liittymäasiat kunnossa. Mä täällä sitten välillä aina kyselen, että onko sulla asuntoasiat kunnossa. Ja siitä tää Asunnot Live. Mä oon Markku Mutanen ja toimin tosiaan Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla kiinteistövälittäjänä. Kiinteistövälitysalan töitä teen ja onpas hurjia huutoja tuossa lasten tarha vieressä. Täällä on joku, olisiko täällä 22 astetta, mä veikkaisin, että on mittarissa. Ei ole lämpömittaria täällä. Tulin tähän, tota, kävin tuossa uutta kohdetta katsomassa ja koska ei saa sanoa, että tulossa myyntiin, niin en sano tulossa myyntiin, mutta täältä löytyi mukavat maisemat ja tulin tähän tota, siivousparvekkeelle vai mikä tuuletusparveke tää nyt on, niin tähän tota, kattelemaan ja kuikuilemaan. Mutta joo, viimeiset kysymykset melkein, jos on asuntoihin liittyen tai sijoittamiseen liittyen. Ja tässä tota, kohta alkaa
juhannus lähenemään. Ja kyllä mä jotenkin on jo pakko myöntää vähän semmoinen juhannusfiilis. Ja kyllä sen on tällä viikolla huomannut, että alkaa ihmisillä olemaan vähän lomat päällä. Et mun eilenkin peruntui yksi näyttö. Ilmoitti vaan, että ei nyt jaksa tulla katsomaan. Että katsellaan lomien jälkeen. Ja se nyt on vähän semmoista arkea. Mutta ei siinä mitään, kunhan perutte etukäteen aina, että jos on joku sovittu tapaaminen. Mun mielestä tämä on niin jo ihan hyviä käytöstapoja. Ja kaikki ei sitä ymmärrä, että minkä takia myyjät. Mä voin sanoa, että mä oon hyvin näreissä, että jos joku pyytää mut ilmaiselle arviokäynnille, eikä sitten ookaan siellä tai peruu sen hyvin myöhään. Että se syö mun leipää. Ja tää niinku mun mielestä hyvänä käytöstavana, että mikä tahansa tapaaminen, niin jos sen joutuu perumaan, niin perutaan se ajoissa. Tiedätkö sä, miksi Bitcoin on laskenut? No mä oon Bitcoineista ja muutenkin kryptovaluutoista siis puhunut, että ne on uhkapeliä. Ei sinällään mikään huijaus tai sinällään mikään pelkkä pyramiidikupla, mutta samalla lailla kuin kasinolla, niin välillä ne panokset menettää. Et siihen mä perustan mun lausunnon, että miksi Bitcoin on laskenut. Siellä on jotkut ottanut voittoja kotiin ja toiset on hävinnyt. Ja yleensä ne on nyt meikäläisiä normaaleita pulliaisia, mitkä sitten niissä sijoituksissa häviää, jos noihin uhkapeleihin lähtee mukaan. Toivottavasti kaikki, ketkä tätä kuuntelee ja on sijoittanut, niin on sijoittanut kohtuullisella panoksilla. Et en mä pelaa itsekin silloin tällöin pitkä veto. Kun mun mielestä se niinku vähän peleihin tuo niinku lisäjännitystä, kun laittaa pari euroa. Siis puhutaan ihan oikeasti, ei parista tonnista, vaan ykkös- ja kakkoseuroista. Ja laittaa vähän tulokseen, niin kyllähän se semmoista pientä jännitystä siihen tuo. Mutta sitten se, että älkää ikinä pelatko uhkapeleihin semmoisia summia, että se hävitty rahamäärä niin kuin harmittaa. Että se, että kyllä muakin harmittaa se, että mä en voittanut nyt 6 euroa tai joskus vähän kokeilee isompia kertoimia, niin sitten harmittaa, että ei voittanut 600 euroa, varsinkin jos se menee lähelle vielä sitten se tulos, mitä on veikannut. Mutta se, että se on niin kuin mun mielestä tärkeintä, että se, että ne tappiot ei saa alkaa harmittamaan. Ja kaikkein pahin se, että yritetään sitten korjata niitä tappioita sillä, että sijoitetaan lisää laskeviin kursseihin. Ja sitä näkee nyt vähän liikaa. Ja tämä Henry Affleck, mikä täällä lapsia houkuttelee uhkapelaamisen maailmaan, niin mun mielestä vähän, tai tuomitsen hänen toiminnan niin kuin siinä, että houkutellaan niin kuin nuoria sijoittamaan mukamas sijoittamaan kryptovaluuttoihin, vaikka pitäisi ymmärtää, että ne on pelivaluutta ja kansainvälisille siis sijoittajille, isoillekin sijoittajille, niin se on isoa uhkapeliä. Ja täytyy ymmärtää, että jos, no ei pidä puhua niin kuin sijoittamisesta ollenkaan, että on ammattipelaajia on olemassa, mitkä pärjää niin kuin pokerissa ja pärjää pitkävedossa. Ja mutta sitten se pitää ymmärtää, että jokaista tämmöistä ammattiosaajaa, ammattipelaajaa kohtaan 1000 ihmistä, mitkä on tehnyt isoja menetyksiä ja aiheuttanut omassa elämässään isoja kärsimyksiä. Tämä liittyy, että jos tunnette ketään, kenellä on uhkapeliongelmia, niin nämä tekee isoja kärsimyksiä perheissä. Tämä Henry Affleck, larppa, terve vaan larppa, tämähän koko ajan puhuu ja saarnaa siitä, että kuinka kryptovaluutat sitä ja kryptovaluutat tätä ja kertoo sijoitusvihjeitä. Se on vähän sama, kun mä alkaisin puhumaan täällä vaikka Kontulaan sopien eri päihteiden käytöstä, että kuinka ne päihteet tekee sulle hyvän olon ja kuinka sopivissa määrin ja oikein käytettynä päihteet voivat parantaa elämääsi. Mä aika lailla tuon siis uhkapelit, päihteet, kaiken laitan siihen ja sit jos aletaan täällä saarnaamaan TikTokissa, mikä varmasti niinku tämä ei mun mielestä ole nuorten kanava pelkästään, mutta tavoittaa nuoria. Ja jos katsoo niin kuin Henry Affleckin kommentoijia noissa kryptovaluutoissa, niin siellä suurin osa niistä seuraajista on nuoria. Allu laittaa, kyllä ne kryptotaivan sijoituksia on, mutta vähän suuremmat riskit. No tästä se riskeistä me ollaan samaa mieltä, mutta mikä se reaaliarvo on siellä krypton takana? Kerro mulle se, mä perustan sen siihen, että sillä ei ole mitään reaaliarvoa sillä sun tekemällä sijoituksella kryptoihin siellä krypton taustalla. Siinä on ainoa vaan se, että sillä on tietty luottamus. Ja jos nyt ajatellaan, otetaan helppo luku, 1 miljardi,
se luku, missä on 9-0 ja 1. Niin jos se kasvaa 2 miljardiin sinne pelkästään sillä, että uskotaan, että se tulee nousemaan se kurssi, niin kuin kryptoissa kaikki kasvu perustuu siihen, niin mitä käy, kun joku haluaa ottaa sieltä 1 miljardin niitä sijoituksia pois? Tähän mä perustan sen, että se on pelkkä niin kuin, uhkapeli, on se, että lähdet sijoittamaan kryptoihin. Kysynnän ja tarjonnan laki, mitä paremmin porukka uskoo ja laittaa, sen paremmin se on. No toi kuulostaa just uskon asialta sit jo, ja nimenomaan siltä, että siis totta kai niin kun tää sama ilmiöhän on siis volatileetin kasvu, toimii myös pörsseissä, mitä siis toki niin kun arvostan pörssikaupankäyntiä, ja siellä on taas sitten menestyvät yritykset taustalla, ja yritysten menestys pitkässä juoksussa luo sen yksittäisen pörssiyhtiön kasvun ja sitä kautta taas sitten pörssiindeksien kasvun. Mutta bitcoinissa tai kryptoissa, niin siellähän ei ole taustalla mitään, että se itse hyödyke, se itse bitcoin millään lailla paranisi. Se perustuu vaan siihen nimenomaan, että ihmiset uskoo siihen sen kasvuun. Ja se sitä kautta, niin siellä ei ole mitään konkretiaa siellä takana, että siellä, sillä niin kuin sijoituksella bitcoiniin sä saisit mitään konkretiaa. Se perustuu vaan siihen, että ihmiset uskoo edelleen, että sen arvo on jotain. Miten luulet asuntokaupan käyvän nyt korkojen noustessa? No, tää on puntari. Mä eilen pidin asunnot liven asiasta, että onko nyt tää taloustilanne, niin onko tää korkean inflaation aikaa mun mielestä. Nyt ei pidä puhua korkeasta inflaatiosta, vaan nyt pitää puhua stagflaatiosta. Ja tämä olisi hyvä ymmärtää, että nyt kun tehdään sit poliittisia päätöksiä, mitä tarvitaan tämän taloustilanteen kääntämiseksi tasaiseksi talouskasvuksi, niin ne ei ole keinot, millä niin kuin inflaatiota hillitään. Eli kun lähdetään nostamaan muun muassa korkotasoa, niin se ei ole nyt se, mikä vaan toimii, vaan nyt on erityisesti panostettava siihen, että me elvytetään talouskasvu taas tasaiselle talouskasvun uralle. Ja sitten stagflaation taas, stagflaation keinoja, tai mistä stagflaatio pitkälti tällä hetkellä johtuu, on se, että korkeat energiahinnat nostaa kuluttajien hintoja. Se ei johdu inflaatiosta. Inflaatio pitää ymmärtää, että inflaatio syntyy silloin, kun talous kasvaa normaalia nopeammin ja sitä kautta sitten taas palkat nousee ja sitä kautta taas hinnat nousee. Se on niin kuin inflaatiota, mutta nythän talous ei valitettavasti kasva, mikä taas sitten luo helposti stagflaatiota, kun talous ei kasva ja samaan aikaan hinnat nousee ja tällä hetkellä vielä pienenä lisänä, mitä niin kuin ei oikeastaan. No, sotien jälkeen vastaavan lailla stagflaatiota energiahintojen nousu on nähty, mutta nyt taas me ollaan niin energiariippuvaisia ja kaikki talouskasvukin riippuu energiasta ja siitä kulutuksen kasvusta, niin energiahinta nostaa tällä hetkellä niitä hintoja ja nyt oikea keino ei ole korjata tätä tilannetta käsittelemällä sitä korkeana inflaatiolla. Siinä taas sorry puntari, meni vähän pitkäksi ja omaksi monologiksi, mutta uskon siis siihen, että nyt no, vähän aloitinkin täällä asunnot liven taas sillä, että nyt on muutamat vuodet ollut kovia vuosia ja asuntojen hinnoihin on vähän puhallettu ilmaa. Se, sanotaan se ilma pihisee nyt pois. Te toivottavasti olet ostanut oman asuntos oikeaan hintaan. Mä puhun tästä oikeasta markkinahinnasta ihan vastaavasti. Oikealla markkinahinnalla niin niitä asuntoja myydään tälläkin hetkellä. Nyt on pikkasen myyntiajoissa niin kun kasvua, eli asunnot on pidempään myynnissä. Mutta hintoihin se paine ei ole vielä niin suoraan siirtynyt. Sota vaikuttaa paljon. En halua sodalla sinällään pelotella, mutta jos toi sota tuossa jatkuu, saati sitten laajenee, niin silloin varmasti vaikutuksia sitten myös asuntojen hintoihin. Mutta mihin suuntaan? Toi Ukrainassa esimerkiksi Lvivissä, mikä nyt oli silloin sodan alussa, niin vielä rauhallinen paikka, silloin kun sitä ei pommitettu, niin siellä hyppäsi yksiöiden keskivuokrat 2 500 euroon. Että se tämä on vähän negatiivisesti sanottu, ymmärrän kyllä, mutta sen, että sota luo myös mahdollisuuksia. Se on niinku hyvä sitten taas, kun puhutaan karusti sijoituksista, niin se on hyvä ja pitää myös mun mielestä ymmärtää.
Moro-autoasku, Moro-Matti Turunen, paras olut. No nyt en ole kyllä olutta, mulla on tämmönen kuivakausi niin kuin noitten alkomaholien kanssa menossa. Ja löytyi semmoinen mallasjuoma, mä voisin siitä pitäisi tehdäkin TikTokki ihan erikseen. Lontoosta toi mallasjuoma ja parhaiten sitä kuvaa semmoinen, että se oli niin kuin sellainen raikas mämmi sen maku. Ihan nolla linjalla mentiin sekin reissu. Terve taassa. Peltsimaijan, moro moro. Mut joo, mä alan tässä pikkuhiljaa lopettelemaan. Tänään asunnot live siis Kontulasta ja tässä maisemaa Kontulasta taustalla. Ja muistutan tässä yhteydessä, että en saa kertoa kohteista, mitkä on tulossa myyntiin. Mut Kontulassa ollaan nyt joka tapauksessa. Ja asunnot live ajankohtaisohjelmaa asunnoista ja sijoittamisesta muutenkin. Ja mä oon Markku Mutanen ja minä välitän. Mä alan nyt lopettelemaan ja katsotaan, jos tuosta lounalta kerkeisi lyhyen paikan laittaa ja pätkän laittaa. Nyt ei muuta kuin moi moi ja kaupallista päivää kaikille.